puhelimia, mulla on vittu vasta nyt, ei ois täynnä vieläkin. Mulla käyttää ne kotisen iritin. Siinä ois siinä. Vittu kun se... Siinä ois ollut siinä niin. Siinä on kans. En tiedä yhtään mihin menee. Saksipotku. Aika torikeihin. Sun. En mä osaa. Ei mitään. Vittu se tönäs, mutta ei sillä et olisi oikeesti saanut tästä mitään. Ei saata. Ei saatana, en osaa tuohon. Oho, pikku backflippi siihen väliin. Mä keskellä. Yrititkö säkin ystävyyden voiman näyttää? Kun mä yritin syöttää, vittu mä sen keskellä. Mä yritin ystävyyden voiman näyttää. Joo, boostia noin. Oho. Feilasin siis ihan normi flipin äsken. Vaikein mekaniikka. Heti tyhjän maalin jälkeen. Näköjään mä väitän, että se on se tyhjä maali. No heti sen jälkeen sitä vähän niinku tarkoittaa. Ai niin joo. Eiku vittu. No niin joo. Nuhuu! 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 Kuulee 102 tolppaa siellä niin. Onks veti ohi siitä? Vastustajakin kävi. Näköinen tilaan. Tuovulopas. Eli 3 tolpan kilausta. Voi vittu se meni suoraan tolla. Ja sä hoida. Kyllä mä hoidan. Aha, ja sit se ei osunut. Kyllä sun pitäis tietää, että jos et tiedä mitä tehdään, niin luota pottumieheen. Kultainen sääntö. Onko? Ei se ollu. Mulla ei ollu yhtään boostia, niin... mä menen vaan alas. Tässä kohtaa. Niin mä... Vittu, mä boostistut. Ei saatana. Hyvä. Oho! Ei se on väärinpäin, tyhjä. Ei se oo ketään. Noin. Pikku kikkailu tosta noin tohon toi ensin toi ja sitten... Noin! Pikku dominas. Crazy power control. Sit mä alkaa pelottaa, että mä vedän sen oman riven. Eikö siis ohi saata, mitä vittu? Triple. En mä ois siitä omarista kassua yhtään epäily, että... En saa. Juu, sekin on totta. Okei. Kyllä mä tosta olisin siis oma ringin vielä saanut. Se asuu tolleen hienosti siihen. Ja sitten! Siellä on jo vastustajan pelaaja. Okei, mä menen. Oho! Painoin Xää vahingossa. Jumalauta! Miss input! Joo, mullakin oli aika hieno. Onneksi ei näy replays. Onneksi mä näin. Toi leikataan videossa. No juu. On kumma kun on saatana. Mites se yksi maali on tullut kun video pätkäs vaan? Ei kun kyllä se maali näkyy nyt siinä. Jaa, niin, just tollanen puolen sekunnin rako. Oho, ihan ei seinäpelu vielä vähän händys niin sanotusti. Kuvittele muuten kun olis 3 händyä ja 3 munaa. Juu. Ei muuta. Ei vi... No niin joo. Tää ei tapahtunutkaan. Feikkasin. Oho! Tää mut loppuu akku kuulokkeesta, ei jumalauta. Aha, se lähti noin. Ei vittu, peli on kesken, ei pysty. Älä mua kuitenkaan sabotoit. Ihan vittu, juu. Onneksi meillä on täällä kaikki hyvin. Pitäisikö meillä kommunikoida? Ei. Se on niille, jotka ei osaa pelata. Tai lukea kaverin ajatuksia.
Perin varmaan Omari. Mitä? Ei! Vittu, sieltä tuli saada kaari auki. No, saadaan pienempi matsi, jos pelataan overtimella. No nyt on latuurissa koko laitos. Niin onko saa kuulokkeet? Kuinka pitkä latauspiiha sulla niin on siinä? Näyttää aika pitkältä. Oh, selkeä. Mitään. Kappas kun mä teen tässä maalle. No siis tohon ois näin mä kanttinut tulla, mut kun mä en nyt ole ajattanut, että no mä vittu ihan... Mitenkä voi olla, että jos mä kerron sulle, että nyt mä teen maalin, niin sä et luota, että siellä tulee keskitys. Jep. Oi vittu. Mitä? Oh. Siellä on vielä. Sori, naurattaa sen verran, ettei boosti enää toiminut. Joo, ei nyt ihan ei ollut tätä parasta laatua keskitys. No vastustaa varmaan on. Mahtavaa. No periseessä sitä ei. Kyllä mä tiedän, kun se kuulosti, että se tulee demoomaan. Vittu se pallo ei lähtenyt siitä lentoon. No. Kantti osuu. Totta kai. Eihän tulisi kuuloakaan, ettenkö osuisi. Mä oon keskellä. Joo, mut toki. Mä lennän. Ai niin, en mä osaa. Oi vittu, mä oon tällä näin maalis. Fuck, se tulee takas keskelle. Se menee niin pitkälle, ettei ne saa sitä. Ei vittu. Ei saatana. Keskelle. Joo. Mä menen haastaa. Niin mäkin. Sä et näin mä osunut kunnolla. Mä toivon, että jotain suutit tostakin niinku monesta muustakin paikasta. God damn, god damn.